ja nyt tosiaan on vielä peli sisällä. Ritonen on ärsytettynä ja Sievonen on saanut rankkuja. Hitenet on saanut rankkuja.
jää maalle. Snellman, Karhunen, Ritonen. Hei Snellmani! Onneksi olkoon, miltä tuntuu? Hyvältähän se tuntuu. Hei kerro vähän, oli aika makea fiilis, peittelit sitten loput. No pakko oli, kun auto antoi vähän sen verran tasoitusta. Ei ihan pysynyt niitten kyydissä, niin olisi ollut kovempi auto. Ei hienosti ajettu. Hei, annetaan Snellmanille aplodia, me oltiin ihan fiiliksissä täällä näin. Hei, antaa kavereille mahdollisuutta. Max Karhunen! Kakkospaikka, hyvä lähtö siihen, niin kerro vähän kisasta. Ihan hyvä kisa. Kyllä parempi voitti tänään ensi kerran. Ensi kerran sitten mä odotin, mä sanon vähän yleisölle, että Mika 5 kierrosta, niin nyt voi kohta näyttää rumalta. Suora hidas automaatti pääkoppa. Joo, täytyy vähän malttaa tietysti. Jakso pitää. Ei se oikein ollut hyvä. Kova veto. Hyvä Mika. Kiitos. 70 kilosten palkintojen jakoon ja kovaa taistelua oli siellä. Hyvät naiset ja herrat, Suomen mestaruuskarttiin 2024 ja 2024 kolmanneksi tänä vuonna 70-kilosissa raitatapuolissa Martti Ritonen! Mistä löytyy Ritonen on siellä? Hän on valmiina täällä näin, Ritoselle palkinto siihen. Ja sitten Ritosen seuraksi sinne ilman muuta tänä vuonna kakkonen Max Karhunen, raikuvat aplodit. Ja sitten voittaja, vuoden mestari 70 kiloisena 23-24 sisäkarttingin Suomen mestari. Raikuvat aplodit, Mika Snellman! Tuuletuksia sinne niin ja näyttäkää vähän sinne Mika Snellmanille, onneksi olkoon ja aivan mahtava. Kohta otetaan haastattelut sitten tuossa sivumalla. Näin, tonne palkintopalliin jokainen haluaa. Katsotaan mitä ensi vuonna tapahtuu ja ei muuta kuin tsemppiä siihen. Ja sitten otetaan 100 kilosia saman tien tähän näin sen jälkeen sitten. Päivän kova lähtö siellä niin ja onneksi olkoon kaikille muille kuljettajille. Kolmanneksi sisäkartingin 100 kilosten luokassa raikuvat aplodit Atte Virto! Onneksi olkoon Atte, äsken oltiin nelonen, nyt ollaan kolmas. Siellä tuli, Juuso livahti viimeisillä hetkillä sitten siellä ja yksi päivän kovimmista ohituksista, koska tänä vuonna kakkoseksi tässä 100 kilosten luokassa mahtava ohitus Juuso Palonki! Aplodeja Jake Palonki siellä! Katsokaa herrasmiestä oikein kovilla tuuletuksilla siihen. Kiitoksia. Olis Palonki muuten boostin jäljellä vielä? Oli boostia. Joo niin, sitä kato spekuloitiin Twitterissä X-palvelussa tuolla, että on aika paljon. Mutta niin siellä on myös boostia selkeästi. Mies kuin veistos, Juuso Palonki siinä. Mutta sitten tämän vuoden mestari aivan mahtavalla ajolla annetaan raikaat aplodit Olli-Pekka Hyrkkö! El Campione! Isoin pysti sinne niin ja katsokaa siinä kaveri sanoi, että muutama kilpailu on ajettu kartingia ja nyt sitten ilmeisesti hän on paras tänä vuonna ja kuka sitten vie Hyrkön mestaruuden ensi vuonna, niin se on sitten kysymys. Annetaan raikaat aplodit kaikille! Oikein paljon tässä vaiheessa kaikille kiitoksia kaikille tämän kilpailusarjan järjestäjille ja ilman muuta kiitoksia kaikille osallistujille, henkilökunnalle, kaikille kun olette ollut paikalla. Tää on mahtavaa kun tällaisia järjestetään ensi vuonna lisää. Ja otetaan voittajien haastattelut, voidaan ottaa vähän siitä tänne sivumalle. Hörkkö ja sitten Snellman, tulkaas tänne vielä haastatteluun. Otetaan tosta isolle medialle vielä nopeasti haastattelut. Tuosta otetaan Snellmanin ekana siihen, niin voitte olla mukana. Ota mestaruuspokaalin mukaan siihen. Niin. Otetaanko näkyy hyvin tuolla? Mika Snellman, tämän vuoden mestari. Hei, nyt saat kertoa, miltä tuntuu? Hyvältä tuntuu. Kerro vähän päivästä. Alkoi vähän ehkä heikommilla autolla, tai sitten ei vaan saanut autolla hanskaa. Varmaan loppuun kohde riittää. Mitä tämä merkitsee? Siellä on kuitenkin kovia kavereita viivalla sun, mutta nyt sä oot paras. Tietää
kaikki siellä kotisohvallakin, hei tulkaa haastaa Mika Telmani, täältä näyttää mestari 2023-2024, kaikki mukaan ensi vuonna. Ei muuta kuin Telmani, onneksi olkoon. Ja hei, tänään on, lähtekö poika saunaan? Totta kai. No niin, ja Telmanilla sauna. Telmanilla sauna, siinä näin, hyvä. Kiitoksia. Sitten saunakameri otetaan sieltä sitten Telmanilla 100 kilosten El Campione tähän näin. Olli-Pekka Hörkkö, hei, mahtava pokaali. Kerro vähän päivästä. No sanotaan ihan kaksijakoinen päivä. Aamun reenit oli ihan hyvä. Aika jo ihan jees. Sai itse asiassa 100 kiloa paremman tuloksen, mitä mä odotin. Sitten oli vähän kolarointia. Loppui selkä aika pahasti tänään tuolla päivällä ja 2 isompaa tälliin. Ja sitten oli vähän jo ehkä niinku luovuttanut, mutta sitten mä kaivuin jostain semmoisen vanhan rossarin niinku elkein. Mä nyt luovutan tätä. Lähdetään koittaa. Ja sitten sain hyvän ajan tuohon satasiin. Mä ajattelin, että nyt niinku edetään ja viedään voittoon. Ei puhuit vähän tuosta noin taustaa, niin onko motocross-tausta? On motocross-tausta jo 20 vuotta ja Tämä on mielenkiintoinen homma, kun tää on karttikuskeja viivalla. Puhutko sitten, että sä et ole hirveästi näitä karttikisoja ajanut kuitenkaan? karttikisoja mä en oo ajanut muuta kuin Turussa noita avoimia viikkokisoja ja sitten nää karttitasoja päästiin tänne. Mä oon aloittanut hiukan reilu vuotta kavereja. Ei se on sellainen juttu siellä yleensä taas tai kotisohvalla, se on siellä sohvalla ja harrastelee jotain, niin tervetuloa kokeilemaan. Tää on mahtava paikka ja niin mahtava fiilis. Tämähän kehittyy, kun pääsee treenaamaan niin Suomen parhaiten kanssa. Ehdottomasti tää on niinku hieno laji ja lähtee kokeilemaan aika niinku pienen kynnyksen laji lähtee kokeilemaan ja kehittyy hyvin. Et mullakin on hyvä tausta joukkue tuolla nyt, kenen kanssa reenattiin paljon ja täytyy kyllä kiittää, että siellä on Mäkisen Tero ja Jyrlösen Jarmo ja Kivisen Nikolai ja muut, niin täytyy sanoa, että ilman niiden niinku treeniapua niin ei tästä olisi tullut tätä missään. Mitäs ensi vuonna meidätkö ensi vuonna tulla? Joo, ja mä menisin vielä tuon toisenkin kokeilin. No niin, sieltä aletaan uhoamaan jo tähän näin. Ai että mä tykkään tästä uhoamisesta. Ei muuta kuin onneksi olkoon ja kiitit jo yhteistyökumppanit ja muuta. Haluatko kiittää vielä jotain? No sanotaan, että kiitän itteeni, että mä lähdin kilpailemaan takaisin. Koska mä olin muutaman vuoden pois kilparadoilta ja nyt pääsin takaisin kilpailemaan ja nyt löysin sen kilpailun viennin taas, niin tästä on hyvä jatkaa. Ei, saunoko poika? Ihan varmasti sauna. No niin, ja siellä kaverit, siellä tehtävät coachit sun muuta, ei muuta kuin poika saunaa, onneksi olkoon vielä tohon kerran. Mahtavaa, että olette mukana ja ei muuta kuin nautitaan. Jes, kiitos. Näin, Telmanilla Hörkölle onneksi olkoon. Hei, tätä jatkuu varmaan ensi vuonna oma toimii. Tervetuloa kaikki sinne mukaan ja ottaa uimaa. Hei, paikan päällä. Ei muuta kuin radalla.